Kun käyttäjä on lisätty käyttäjät ja roolit välilehdeltä NetVisoriin käyttäjäksi ja hänelle on annettu tarvittavat käyttöoikeudet, tulee oikeudet vielä rajata myynti- ja ostoreskontran oikeuksien osalta. Täältä pääset ensimmäisenä tarkentamaan, onko käyttäjällä ostolaskujen tiliointiin tiliointioikeutta. Voit antaa käyttäjälle tiliointimahdollisuuden, oletuksena tilioidaan tai oletuksena ei tilioida. Käyttäjälle voidaan myös antaa tiliointiehdotus, jolloin käyttäjä ei suoraan tee tiliointia ostolaskulle, vaan ostolasku jää esitiliointitilaan. Käyttäjälle voidaan myös antaa rivitietojen hallinta ilman tiliointitietoja oikeus, jolloin käyttäjä voi antaa riville laskentakohdetiedon, mutta ei ottaa kantaa kirjanpidon tiliin. Mikäli halutaan, käyttäjälle voidaan antaa myös ei-oikeutta tiliointiin oikeus, jolloin rivitiedoille ei pääse tekemään valintoja. Kun tiliointioikeus ollaan asetettu käyttäjälle, voidaan lähteä tarkentamaan ostolaskujen osalta asiatarkastus-, hyväksyntä- ja maksatusoikeuksia. Kun käyttäjälle annetaan asiatarkastus- ja ostolaskujen hyväksyntäoikeudet, voidaan näitä oikeuksia rajata esimerkiksi toimittajilla. Toimittajia voidaan rajata tarkenna painikkeen takaa, ja täältä voit toimittajarekisteristä valita ne toimittajat, joiden laskuja käyttäjä pääsee asiatarkastamaan. Mikäli halutaan, voidaan rajauksen lisäksi antaa käyttäjälle oikeus ei voi selata muiden toimittajien laskuja, jolloin muiden toimittajien laskut eivät tule ostolaskuluetteloille näkyviin. Mikäli halutaan, voidaan käyttää myös rajausta vain käyttäjälle kohdistetut. Tällä oikeudella käyttäjä saa ostolaskuluettelolle näkyviin vain ne laskut, joissa hän on mukana asiatarkastusprosessissa. Tämä vaikuttaa myös raporttien näkyvyyksiin näiden toimittajien osalta, joissa hän on asiatarkastusprosessissa mukana. Ostolaskujen hyväksyntäoikeus voidaan rajata laskurajalla, tai voidaan käyttää myös samaa vain käyttäjälle kohdistetut oikeutta. Tämän jälkeen käyttäjälle tulee antaa oikeudet ostolaskujen ja palkkojen maksatukseen sekä tilisiirtojen maksatukseen. Näitä oikeuksia voidaan rajata myös summilla tai eurorajalla per eräpäivä. Voit rajata myös oikeudet samoilla toimittajarajoituksia, joita teit asiatarkastusoikeuksiin. Mikäli halutaan, voidaan NetVisorissa ottaa maksatuksen ja tilisiirtojen osalta käyttöön myös hyväksyntäkierto. Mikäli haluat, että käyttäjä pääsee tilisiirtojen hyväksyntäkiertoon mukaan, tulee hänelle valita oikeus tilisiirtojen hyväksyntään. Tämän jälkeen voidaan maksatuksien vahvistaminen ottaa käyttöön oikean yläkulman maksujen vahvistamisen asetukset valikon alta. Pääset tekemään valintoja, kun avaat näkymän muokkausnäkymään. Tämän jälkeen voit ottaa kantaa siihen, montako hyväksyjää tilisiirtojen hyväksyntä vaatii. Ja oikeudet tulee valita sen mukaan, mitä käyttäjille on valittu tilisiirtojen hyväksyntäkohtaan myynti- ja ostoreskontrien oikeuksissa. Tämän jälkeen voidaan ottaa myös maksujen vahvistaminen käyttöön, eli valitaan kuinka monta maksajaa vaaditaan, jotta lasku lähtee maksuun. Mikäli maksujen vahvistaminen otetaan käyttöön, niin suositellaan valitsemaan jollekin käyttäjille vahvistuksen ohitusoikeus. Eli tämän avulla käyttäjä, jolla on ohitusoikeus, voi ohittaa vahvistuksen ja siirtää laskun suoraan maksuun. Muutokset tallennetaan sivun alareunasta painikkeesta tallenna. Lisäksi myynti- ja ostoreskontran oikeuksista otetaan kantaa siihen, onko käyttäjällä ostotilauksien hyväksyntäoikeus, eli pääseekö hän hyväksymään hankintaehdotukset ostotilauksiksi. Lisäksi voidaan ottaa kantaa siihen, pääseekö käyttäjä muuttamaan ja lisäämään ostolaskuille ostolaskujen hyväksyntäkiertoja, ja pääseekö käyttäjä ostolaskujen automaatiosäännöt näkymään ja tekemään ostolaskuille automaatiosääntöjä. Ostoreskontran oikeuksien jälkeen tarkennetaan vielä myyntireskontran oikeudet. Voit ottaa käyttäjälle kantaa siihen, näkyykö hänelle hankintahinta
saako hän muokata sitä. Ja proviisiosta myös, näkyykö käyttäjälle proviisio ja saako hän muokata proviisiota. Osto- ja myyntireskontran käyttöoikeuksien jälkeen voidaan ottaa kantaa käyttäjän järjestelmäviesteihin. Samat asetukset löytyvät myös käyttäjän omista perusasetuksista viestintävälilehdeltä. Kun olet tehnyt muutoksia käyttöoikeuksiin, niin muista tallentaa tiedot valitsemalla alareunasta Päivitä tiedot.